Moro vaan. Tällä videolla mä kerron, että kuinka tehdään yksi tämmönen tämän hetken suosikki neulettöistä, eli pöllytin. Tai hamonen, tai peputin, tai miksi tätä nyt ikinä sitten sanotaankaan. Tämä mun versio on tehty ihan tälleen räsymatto tyylillä, eli tässä yhdistyy vähän kaikenlainen. Pääasiassa vanhoja sukkalankoja, mitä mulla on ollut. Ja tässähän tyyli on vapaa. Eli saa yhdistellä, saa tehdä kaiken näköistä, saa tehdä kuviolla, saa tehdä ilman. Että tämän kanssa ei ole mitään sääntöjä. Että tämä koko, mikä mulla on, niin tämä on noin 38-40. Ja mä kerron kohta, että miten paljon siihen tarvitaan silmukoita ja miten tehdään kavennuksia. Että ei muuta kuin puikot suihkimaan. Siinä se nyt on. Meikäläisen ensimmäinen pyllytin. Tästä olikin puhetta jo silloin yhdellä videolla, jolla mä sitä kovasti kaipailen silloin, kun oli pikkusen kylmempi. Tää on tää resori tehty ihan kaksi oikein, kaksi nurin. Tätä on tässä noin 5 senttiä. Tähän on luotu 173 silmukkaa. Tää koko on suurin piirtein 38-40. Tosiaan 173 silmukkaa. Sitten ne on kavennettu tasaisesti tässä reunassa 13 silmukkaa. Ja sen jälkeen on neulottu ihan tänne asti. Tänne asti sillä sitten 173. Ja tänne on tehty kaksi kavennuskerrosta. Joka toinen kerros pudotettu taas sitten se 13 silmukkaa. Eli ekalla kerroksella 13 ja seuraavalla 13. Ja sen jälkeen on tehty taas 10 senttiä kaksi oikein kaksi nuri resoria. Ja sitten sen jälkeen se on kiinnitetty tänne. Ihan kevyesti ommeltu kiinni tänne sisäpuolelle. Täältä tämä on itse asiassa pikkusen auki ja täältä mä pystyn pujottaa sitten kuminauhan tänne sisään, että tämä pysyy joustavana. Pyllyttimme ohje. Yksinkertaisuudessa otan neljä puoliskan puikot, luo 173 silmukkaa. Tee 5 senttiä kaksi oikein kaksi nurin resoria. Sen jälkeen neulo ihan oikeeta neuletta niin pitkälti kuin nyt haluat sitä pyllytintä tehdä. Ja sitten seuraavaksi kavennat 13 silmukkaa aina tasaisen väliajoin. Yksi tai kaksi välikerrosta ja taas kavenna 13 ja sen jälkeen noin 10 senttiä kaksi oikein kaksi nurin neulosta. Eli tässä kohti sulla pitäisi olla noin 157 silmukkaa, kun sä alat tää resoria tekee. Ja tosiaan taitat ympäri tän, kiinnität tänne taakse, jätät pienen rakosen tänne johonkin kohti siitä, mistä sä aloitit. Pujottelet sinne kuminauhan ja sillä selvä. Et mä itse tein noitten langan loppujen kanssa sillä, että mä vaan neuloin ne tänne työhön. Että mä en ruvennut varsinaisesti niitä päättelemään, että mä yritin päästä helpolla. Elikkä mahdollisimman vähällä päättelyllä tämän kanssa. Ja täällä nyt on sitten vähän semmoisia vahvempia kohtia joissain kohti, mutta tää on mun henkilökohtainen räsymatto. Sillä niin väliä. Tämä on tehty käytettäväksi, tämä on tehty siksi, että tämä on lämmin. Ihan seiskaveikkaa, langan loppuja, mitä ikinä sukkalankoja multa löytyykään. Ja päästelty vaan täysin mielivaltaisesti. Tadaa! Siinähän on. Eli tämä on tehty vähän pitemmäksi, mitä oikeasti pitäisi olla. Eli tämä on melkein jo hame. Mutta ajatus oli se, että saadaan riittävästi lämmintä tänne kankuille, että ei palellu. Olen tähän ikään mennessä oppinut se, että mieluummin vähän lämpimämpää kuin se, että paleltuu. Ja on tosiaan hyvin varaa, jos tänne haluaa pukea päälle ihan sit reippaasti, niin onnistuu. Mutta pysyy hyvin päällä kumminkin, kun siinä on toi kumina. Kiitos sulle, kun kattelit. Tämmönen neulejuttu oli mulla tällä kertaa. Mä halusin tästä tehdä videon, koska mä tästä jo puhun silloin aikaisemmalla tommosella vlogivideolla, kun mä käppäilin töistä kotiin ja mä menisin ihan jäätyä. Ja jos sä oot uusi kanavalla, niin ota ihmeessä kanavaa seurantaan. Näitä juttuja tulee sille aina kerta pari viikkoon. Ja anna peukku, jos tykkäsit. Tai pistä tonne boksiin kommenttia, sana siellä on vapaa. Ja ei mulla muuta kuin, että ensi kertaa. Moi moi!